Tilaa kanava ja tykkää tästä videosta. Moikka kaikille. Eli siis tämän päivän videossa tullaan käymään tällainen itse asiassa tällainen maailma, mutta nämä mutta tässä on taas saali ja ne on vielä kuution mallisia. Ja yläbampikin on vähän pienempi. Vai jotain varmaan vain 100 kuutio koko tää. Ja sitten täällä on kanssa näitä spooneleita. Tää on laamaspoonelin. Ehkä voisi ottaa. Tai ei sitä välttämättä tarvii ottaa siitä. Sitten tässä on tällään talo. Eli tää on Minelon maailma siis tää. Kuten tää löytyy noista My Left on sitten maailmapaketeista löytyy tään. Tää on ilmainen siis, löytyy tuolta kaupasta, voi My Leftin tuosta kaupasta voi ostaa. Se on ihan ilmainen tää. Sitten täällä on kans tällainen paikka. Sitten seuraavassa videossa tullaan ehkä katsoa toi alapaikka. Sitten täällä on näköjään alku, mitä ei voi avatakaan. Noin. Ei, nyt meillä on oma niinkö tallennuspaikka, mihin spawnataan. Tuolla alhaalla on minulta joku luolisto vaan. Täällä on vesipulloi. Vesipullo. 3 vesipulloa. Sitten myös. Sitten näyttää on siltä, että voitaisiin ottaa nämä kaikki 3 vesipulloa tästä. Mä en tiedä kyllä, mihin me tullaan talvimaan noita vesipulloja, mutta otetaan ne kuitenkin. Sitten, jos me tuonne mennään, tullaan ihan vaan me joku luolisto. Me tarvitaan sille miakka. Ja me ei ehkä tässä videossa tule käymään sille, mutta jossain videossa, mikä vaikka voisi olla sellainen My Left. Video, ihan normaali mailahtvideo, mikä olisi vaan niin kuin ihan valden kympille kuulunut. Mutta nyt meidän pitää tietenkin, me tarvitaan puuta, mikä on yleensä mailahtin ensimmäinen vaihe. Ja onneksi täällä on sitä, jos ei ole niin tulkki game over. Hei, puussa on alku. Tätä nää on oikein yllä. No, on sen ihan ok. Täällä on tollanen ok, siltäkään ei oo sieltä. Tää. Sitten me ehkä voitais ottaa se sänkykin. Meidän pitää nyt ensin saada se puuhakku tehty, että me ollaan hakata vähän helpommin. Katsotaan saataisko me tehtyä. Meidän piti tehdä niinkö tummia ok, ei siis sitten vielä tarvittaisi jo niitä vielä vähän enemmänkin. No niin, nyt meillä on noita tummia tammilankkuja. Tällä hetkellä 16, me täällä on tehty ihan hyvin, varmaan ainakin, jos me vain sitä keppiä saatais enemmän sitten. Mutta nyt me voitais ehkä alkaa lähtämään niitä hakkuja. Me voitais muuten, me pitäis tehdä kans toi puumiakka, me tarvittais vielä yksi lisää. Että me voitais tehdä toi puumiakka. No, siitä voitais tehdäkin se puumiakka ja puuhakku. Noin. Nyt meillä on kummatkin, puumiakka sekä puuhakku. Joo. Ja sit me voidaan hakata tällä, taisin unohtaa muuten, että lauta ei pysty hakata puuhakulla. Ei. Nyt ne voi lauttaa puuhakulla. Mä unohdin, että... Mutta ei se haittaa mitään, kyllä niitä saa lisää, sinähän soi heti.
Siis kun tää oikeesti tänne tulee koko ajan lisää pulukkaa. Jos tähän tulee vielä paljon lisää, sit tällais niinku ikuisesti. Kohta täällä on jo koko paikka täynnä lehmiä ja lampaita ja laamoja ja vaikka mitä eläimiä. Ja sitä me ei tietenkään haluta, että meidän pitäisi nyt yrittää nopeasti saada päästä sinne Holnaan ennen kuin tämä ylämäärä täyttyy siis näillä eläimistä. Niin. Salahuone. Nyt noita lehmiä tulee lisää. Nyt niitä tulee lisää. Kohta tää siis oikeesti täyttyy lehmistä ja lampaista ja noista laamoista. Meidän pitää päästä sinne Netheliin ja äkkiä, koska muuten tää ylämaailma täyttyy näistä possuista ja lampaista ja vaikka mistä eläimistä. Hänet me ei tulla todellakaan, sitten ei ole aina todellakaan helppoa mennä luolaan, kun toi talokin on ihan täynnä niitä. Sitten kyläläinen on vain niiden seassa, siis ihan outo juttu. Nyt sataa, onneksi mulla on tää juttu päällä, niin voi vaihtaa säätä. On kiva pystyt kuvata videoakin. Nyt kello. No niin, ja nyt näkyykin jo Netheli, mutta ei mennä sinne vielä. Tää siis on meidän Earth-maailma. Tässä on siitä outoa, että tässä ei niinku... tai jos pelaa niinku... Tässä pääsis niinku itänsä oikeeseenkin Holnaan. Mutta tässä on oikeesti niinku silleen, että jos menis niinku... niinku Holnaan, niin se olisi ihan normaali Holna. Mutta jo nyt tässä, kun ollaan ylämaailmassa, selviytyjällä se ei ole mahdollista jotenkin vain mennä sinne Holnaan normaalisti. Että se pitää mennä niinku jotenkin tulee oudosti. Ei siis sitten kohta me upotaan. Meidän pitäis... Tuossa on niinku vettä alhaalla, mutta tässä on sittenkin yksi huono puoli. Että jos me tätä niinku halkataan tästä, se on ihan hyvä asia. Mutta pääasiassa tää on niinku, se on ihan hyvä asia. Mutta kuin meidän pitää saada tehty kiviaseet, että meillä on helpompi mennä johonkin luolistoihin. Ei kivihakku puuttuisi vielä, mitä tarvittaisi. Kivihakku tarvittaisi, sit meillä olisi ihan ok. Kun meillä ei enää tuota koppeltoneekin enää 6 kappaletta jäljellä. Sitten voitaisiin tehdä meille vaikka tosta... kivihakku. Siihen tarvittaisiin 2 keppiä. Hiilikuutio kai voida tehdä tummaa tammiovea. Voidaan tehdä. Ja me voitaisiin tehdä meidän oma kämppä nopeasti. Sitten me spawnataan sinne aina, jos me satutaan kuolemaan. Mikäli keksinkin jo, missä se voisi olla. Mutta voitaisiin tehdä tässä meille muuten toi tumma tammiovin. Tai minun peli bukaa, koska tämä peli bukaa jostain syystä, koska niin kuin, tässä on joku juttu, kun on niin jotenkin tänä on niin ollut jotenkin tässä niin kuin, se peli ei jotenkaan enää jaksa niin käyttäytyä jotenkin normaalisti. Se siinä on vai? Ei siinä mitään muuta ole, vaan sellainen vai. No sit voitais muuten tehdä se. Nyt me tarvittiin saada tehty se ovi, vai saatiinko? Mä en oikein näe sitä tässä. Saatiin tehty 3, ok, ihan hyvä asia. Vai jotenkin bukas? Se on jotenkin. Sitten laitetaan tähän näitä. Ei noin, kuin toisinpäin. Ei alkuun.
ei siellä ollutkaan kuin vähän halmat. Sitten tohon noin ja sitten kukolakiveä vielä. Oh, mitä tapahtuu? Mitä tuolla alhaalla äsken tapahtuu? Iju. Sitten, no, ei tarvitse. Ja nyt meillä taas on aika lailla valmis tää meidän kämppä. Tuolla on vettä, ei kannata taas jälleen kellaan mennä. Nyt laitetaan vaan tähän näin. Nyt asetetaan vielä ovi. Tuota lehmäspuunelia ei kannattaisi talvisko sitä slikkoa. Siitä saisi kuule kokemuspisteitä. Näköjään ei ehkä talvii, mutta siis jos me liikuttais toi niitä lehmiä spoonais, mutta sit kaikkia muita eläimiä spoonais ja sit kohta se olisikin ihan täynnä jotain muita eläimiä, esimerkiksi possui, kanoi, niin edespäin. Nyt me siis spoonataan tähän tuossa ruoan virallisesti. Voitais liikuttaa, joo, niin. Taas unohdin asian, jotenkin unohtelin. Nyt tässä asioita. Mutta ei se varmaan mitään haittaa. Kun tää jotenkin tuntuu jotenkin vaikeammalta kuin tää niinku... Kun tää niinku tällään kuutio. Tuolla päällä ei kyllä olisi mitään. Voitais tästä liikkuu muuten vähän saatais materiaalia. Ah, tossa oli taas jälleen kellan jotain. Me laitetaan se tohon. Sitten otetaan vain tästä nää. Olisiko meillä nyt kolme mukulakiviä? Voitais tehdä toi hakku. Ei siis. Nyt voi ehkä olisi hyvä tehdä se hakku. Koska täällä on jo aika paljon polukkaa. Nimittäin täällä on jo varmaan jotain paljon kymmentä. Ei ehkä ihan niin paljon, mutta ainakin 10 kaikkia. Laamoja jotain täällä on vähän vähemmän. Mutta kuitenkin tummia tammi. Voitaisiin tehdä niitä lisää, jos me tarvitaan niitä vielä johonkin. Mutta kuitenkin. Eli siis. Nyt voitais mennä vähän kattoo, että mihin me. Että nyt voitais mennä kattoo vähän paikkoja täältä. Vaikka mennään kattoo tuonne luolaan. Tai ehkä ei vielä mennäkään. Tehdään vaikka ensin meille vähän soihtuja sinne luolistoon. Me tarvitaan niitä. Otetaan vaikka 2 soihtua. 2 soihtua. Joo. Sitten vain mennään sinne. Sitten vielä kivihakku tehdään. Noin. Nyt vielä tätä on valmistakin. Nyt voitais mennäkin sinne luolistoon, kun meillä on kivihakku sekä kivimiekka. Lautaakin voidaan nyt hakata. Joo, nyt mennään. Tää on tästä meidän laudat ekaksi. Nyt mennään kattoo. Täällä on lehmiä. Luolassa on lehmiä. Mitä ihmettä? Lehmiä luolassa. No ei se haittaa mitään, jos on lehmiä luolassa. Nyt me ei päästä enää ylös. Ne mietin muuten, että onko tuolla dauneleita tuolla vedessä. Ei hukkuneita siis. Nimittäin, kun mä kävin täällä ennen videota ja luolistossa,
katsoa tätä luolistoa, vaan katsoin mihin tämä johtaa. Sitten näin, että tällä on downeli, mutta näettiin nyt tutkit tätä vähän syvemmälle, mutta ei sieltä näköjään pääsekään syvemmälle. Sitten kään. Mutta näköjään se down ei saattaa olla jossain muuallakin. Hei, esitän sille downille, jos olisi hyvä esivoima sille downille, niin saataisiin siitä ainakin tuota mätänyttä lihaa, mistä saisi jotain ainakin aikaan. Vettä tulee koko ajan. Meidän pitää tukkia siis. Vaan niin kuin tukitaan vettä. Tosta ei tule. Se tippuu veteen. Toivottavasti sille downille ei ole siellä vedessä. Nimittäin se taisi ollakin joku toinen luola, missä ne kävi. Nimittäin nää luo varmaan muistan, kun on oikein. Se on joku toinen luola, joo. Mä arvelen, että kun tuossa voisi olla kyllä. Täällä on joku toinenkin luola. Niitä mulla on ainakin kaksi tällaista maailmaa. Minä katson sitten toisestaan. Toisesta maailmassa vain. Toisessa maailmassa ainoastaan vai tota oli downeli tässä luolistossa. No kuitenkin. Tää luolisto näytti olevan tällainen. Nyt meillä on laakalauta ihan tarpeeksi. Sitten vai mennään. Katsomaan, saadaanko me tehtyä jotain lautaa siitä vai... Vai... Hei, siinä on downeli. Siinä se on. Siinä on downeli. Ei se ole aksessiivinen. Mitä ihmettä? Toi downeli ei ole aksessiivinen. Hei, nyt tää on joku bugi. Kun lehmä on... Kun lehmä on kyläläiselle aggressiivinen, mutta downeli ei ole. Ei, menikö tää jotenkin silleen bugiksi, että... toi on aggressiivinen. Toi on aggressiivinen. Ah, siellä on toinenkin. Hei, laita lehmä downelikin. Downeli. Palaksi. Nyt en voitais muuten mennä. Nyt mulla kohta aika lailla valmiita menemässä sinne Netheliin. Hei, kyläläinen tuli tänne kämppään. Hei, kyläläinen, ei tää oo sinun kämppä. Tää minun kämppä. Mene ulos tästä ovesta. Tuu nyt ulos. Eikö se vain oo se sama ällyttävä kyläläinen, mikä oli siinä Missä vitheskeleton on videossa. Toivottavasti se ei ole taas se ällyttävä kyläläinen. Mutta nyt me voitais mennä katsoa tuonne Holnaan. Ehkä tarvittais vielä jotain, mutta meidän pitää äkkiä päättää tuonne Holnaan, koska meidän kannattais ehkä, koska me saadaan toi tehty. Laakalautaa vasta 4, me saattaa tehdä vallan tai... Saataisiko me tehdä toi... Lauhtamisjakke ei näköjään. Kyllä meillä oli siihen valaa, mutta kun se on jotenkin... Joo, nyt tietenkin mä tiedän mitä tässä on. Mutta pitää olla siinä itse asioissa, että sen pystyy nikkaloida. Tässä on siis muitakin saalia, mihin... Ei ehkä tarvi mennä vielä. Niitä ei minun teetään kolme eleistä. Jota bensaita kannattaa olla valvoa. Ainakin siitä tarvitsee luokaa noilta. Sitten. Holna ei ollut tuolla toi. Holna oli... siinäkin. Otetaan toi tuolta. Sitten. Toi. Noin. Nyt me ollaan todellisesti saatu luokaa ihan tarpeeksi sinne Netheliin.
Nyt voitais muuten lähteäkin sinne Netheliin. Nyt lähdetään sinne Netheliin. Toivottavasti toi ettei vahinko. Ei tehnyt Valdemakeollakaan. Hei, täälläkin sama näkyy kuin oli yhdessä toisessa videossa. Mutta nyt se on lehmähuonnassa. Mitä ihmettä? Lehmähuonnassa. Mutta meidän pitäisi se Voltlessi löytää. Se on muuten tuolla alhaalla. Siellä näyttää olevan 2 vitheskeletonia. Meidän kannattaisi ehkä jotenkin ylittää päästä noiden vitheskeletonien ohi. Tai kyllä me tällä kivimiakallekin aika hyvin niille pärjättäis. Valmaan. Toivottavasti siellä ei ole mitään muita. Onneksi täällä ei ole käästejä. Niitä jos niitä käästejä olisi, sitten olisi vähän. Onneksi tää on tällään, että täällä ei ole käästejä. Tai muuten täällä on loistakirja. Mutta nyt me katsotaan, että jos me voitais ottaa noin netelläkin tästä. Nyt katsotaan, miten me saadaan näistä oikein tehtyä, mikä on oikeasti tulikiveä. Nyt katsotaan, miten me saadaan näistä tehtyä, miten me saadaan nyt tehtyä tää leitti. Ok. Eli siis nyt aletaan vaan rakentaa tätä leittiä, että me päästään noiden vitheskeletoneen ohi. Meidän pitäisi tipahtaa tohon. Ja sit kun ne vitheskeletoneet liikkuu tohon tiettyyn kohtaan, Sitten me mennään siitä, lujahetaan. Ja sitten oli sille, ei, magmakupe tipahtaa sinne. Bye bye, te magmakupe. Kupe. Nyt voitaisiin. Otettiin me vähän Valdemakea tuosta, mutta näköjään siellä se on magmakupe. Mitä? Iu. Iu. Toi oli iu. No, sinne jäi tavarat kuules, mutta kyllä me ne päästään hakemaankin sieltä vielä, koska on 5 minuuttia aikaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ehkä me ehditään sinne kuitenkin, ei välttämättä tarvii laskea. Se ei ollut tossa toi, tää puoli. Ei ollut tää puoli. Se oli minun mielestä sitten. Sitten se on, tää puoli ei ollut tääkään puoli se holna. Tuo on sit pakko olla toi puoli. Ah, nyt mä muistan, toi on melkein ok. Pitää muistaa. Oh, nyt siellä on possu lehmän kanssa. Täällä pöllää joku. Kuitenkin. No nyt mennään. Otetaan tavallaan. Pömäytellään sitä. Ju. Taas. Nyt äkkiä vaan mennään hakemaan taas. Meillä on 5 minuuttia aikaa. Muuten nyt on enää aika vähän aikaa. Tuolla tavalla on. Nyt vain nopeasti kelätään näin. Ja noin, saatiin tapettua. Ja nyt saatiin tapettua se, ne kummatkin vitheskeletonit. Toi oli aika iso homma. Mä arvelen, että täällä Voslessissa on sellainen place. Eli mikä meidän pitäisi löytää, koska me mennään ton paikan sisään, mikä tulee olemaan vähän jännittävä. Ja meidän pitäisi saada kans toi alku tuolta. Ehkä me ei tästä, sitä ehkä tässä tarvitse mennä. Kuitenkin ehkä nyt voitaisiin mennä katsomaan, mitä siellä Voslessin sisään. Mutta siitä hyvä, että noi vitsiskeltonit ei näyttää pääsevään tuonne Voslessin sisään.
koska täällä on vain 2 kuutioa, ne vie 3 kuutioa. Muuttuu siis kokonaan mustiksi ja kaikkea sellaista. Mutta meidän pitäisi muuten nyt äkkiä vaan löytää loihutkoneet. Täällä on lisää viteliöitä. Lä luulta, että pääse siitä, koska siinä on tollanen, koska te olette 3 kuution kohdassa, minä olen 2 kuution kohdassa ja te ette pääse 2 kuution kohtaan. Ja nyt ne voitimme. Toi on ehkä helpoimmat viteskeletot ikinä. Tässä pääsi ylös. Tää ei ollutkaan 3 kuution kohdassa. No. Nyt meidän pitäisi keksiä, miten me päästään sinne ylös. Tuolla alhaalla on ainakin viteskeleton. Niin. Täällä melkein joka paikassa viteskeletoneita. Niin kuin Fortlessessa, Metsellä Fortlessessa. Ok, nyt vain otetaan se, mihin. Nyt meidän pitäisi vain saada toi tosta. Koska tää on pikkusen vaikea homma. Viteskeleton on tuolla alhaalla. En kyllä tuonne alas kannattaisi mennä. Koska siellä on alue, että siellä on kyllä lisää niitäkin, mutta niitä ei välttämättä näy. Ainakin se on meidän kuutio. Jos me saatais toi tapettua vain tuolta, me ei olisi ihan ok. Mutta sitten me ei päästäisi nousemaan siltä. Se on pikkusen huono asia taas. Paitsi meillä ei täällä olla justiinkaan mitään sellaisia kuutioita, mihin tarvittaisiin, mutta kuitenkin. No. Nyt meidän pitäisi vain... Mutta me tarvittiin löytää se paikka. Ja nyt me ollaan saatu 7 holna. Tai tuollaisen niinkön place loadia. Nyt me pitäisi vain tehdä sitä juttu. Nyt me pitäisi vaan saada, että me päästään ääleen, me tarvitaan enää niitä äälen silmiä. Ja mun taisi muuten saada, oota, niin muuten. Meillä on tota jauhetta nytten. Mä oon saatu mikkaloitua sitä, mutta meillä on vieläkin pulma, että miten, missä se longholdi on. Minkä näköinen se on, onko sellaista ja niin edespäin. Nyt meidän pitäisi ehkä lentää toiselle saalille, koska se Longholdi ei ihan varmana ole tässä saalissa. Se on varmaan tuossa viereisessä saalissa. Siis nyt meidän pitäisi vain saada toi äänen, siinä tehtyä paljon. Endelmä, niin saatiin tapettua, niin tulee aina yleisinä palinpäin, joskus ihan randomisti. No nyt vain tehdään niitä niin paljon kuin pystyy. Noin. Nyt mennään ihan tarpeeksi. Noita silmiä 14 itäiselle meidän pitäisi. Meidän 12 olisi ihan liittävästikin, mutta me ei pystytä heittämään muuten näitä. Ei, tää ei toimi. Harvivaisiin. Kuitenkin. Mutta nyt meidän kannattaisi ehkä mennä... Tuolla näyttäisi olemaan joku laituli, niin kuin tässäkin on. Ok, meidän pitää päästä tuonne saalelle. Ja miten me päästään sinne? Ok, nyt me pääsin sinne. Toiselle saalle, ne kävin siellä toiselle saalle lisään. Ja haluan kuvata sitä. Nyt laitetaan vain nää tähän. Me päästään ääleen. Ja tässä ei ollut Longholdi. Tää on vain tän Mielon Ö-tekstin takana täällä toisella saalella. Sitten olta toinen. No, nyt me päästiin. Ei, minkä takia tää näyttää jotenkin tulee äsken jotenkin pätkivältä. Heippa!